No? Sitten kun oot kattonut pikkusen aikaa, niin... Ai mummi täytyy tulla koristelemaan kans niinkään. Joo, tulenhan mä. Koristakaa vaan vähän. Sitten sä voit sitten auttaa. Joo, mummi sinne yläoksille voi laittaa sitten, eiks niin? Joo. Me laitetaan tähän. Voitte laittaa niin, koristaa ihan niin kuin haluatte. Oi kun nyt on korkealle. Onks sä ylsit? Noin korkealle. Hienosti. Tuolla kukkanen. No niin, siellä on kukkari, joo. Mä laitan tähän, mä pystyn laittaa. Oi niin korkealle, niin. Oh, siellä oli hyvin. Siellä oli. Tälleen. Onko siitä se juttu poikki, onko? Tälleen. Joo. Tää. Siinä. Ei tämmössä. Kaksi tuohon. Ota toinen, niin mummi kattoo. Laitetaan siihen sitten naru. Missä se petu on? Onko se petu kyllästynyt?